Tervetuloa yhdessä tekemään kehoharjoitusta. Olemme täällä Hyvätuon kappelissa. Ja tämä sunnuntai puhuu Jeesuksen lähettiläistä, joita me kaikki voimme olla. Jotta voisin olla lähettiläs, minun täytyy lähteä ja täytyy avata ovet. Avataan yhdessä ovet, sellaiset pari ovet, jotka vaativat kunnon työnnön. Tunne ne ovet aluksi edessäsi. Ja sitten avaa ne. Avaa ovet. Lähde. Lähde liikkeelle maailmaan. Lähde liikkeelle kohti lähimmäistä. Ja samalla anna maailman tulla luoksesi. Anna maailman tulla sisällesi. Hyvää ja siunattua viikkoa sinulle.